Terve! Tehdään tällainen pikku teaser-video, eli tässä kauan on miettinyt ja nyt sitten tuli ennakkotilattua toi GoPro Hero 9. Eli tulee mulle tän 7 korvaajaksi. Joo, katsotaan mitä täällä, mitä tää paketti on syönyt, onko tää ne, mitä mä kuvittelin, että upsilla tulee. Näyttäis olevan, eli yksi lisäakku, mä sain puoleen hintaa, ja sit itse tää GoPro 9 ja muistikortinkin sai ennakkotilaa ja vielä etuhintaa, mutta tällainen nyt sitten. Ominaisuuksia pitäisi riittää pienessä kylässä, mutta katsotaan nyt, avataan mitä täältä löytyy. Joo, tosiaan, eli pitäisi 5K kameraa sitten ja kuvausta alkaa tulee, mutta vedetään tää nyt sitten. Miten tää nyt avataan tuolta noin ja ihmetystä. Mitä sieltä sitten? Joo, katsotaan mitä täältä nyt sitten löytyy. Joo, johtoakku. No taas näitä, mutta tää on nyt se itse pääasia, niin itse tää kamera. Joo. No, vaan se GoPro on näköinen, mutta ja itse asiassa aikaista paljon isompi kuin sitten toi tämä mun vanha 7. 8 jäi välistä muuta, en nostanut sitä. Ei aina tarvi olla uusinta. Hemmetin paljon isompi näyttö. Tässä on sitten toi etunäyttö myös kuulemma. Kamera on parempi, videokuva parempi, akun kesto parempi. No, näinhän on mainosmiehen puheita, mutta eiköhän tästä selvii sitten, jos viikonloppuna pääsisi tätä tosiaan kuvailee ja ihmettelee. Että onko tästä kamerasta mopokäyttöä ja talvikäyttöä ja mihin käyttöön sitten. Joo, mutta tää oli tosiaan tällainen lyhyt teaseripätkä. Tässä ei kerkeä nyt enempää ihmettele keskellä viikkoa, mutta eiköhän tässä viikonloppuna päästä tätä koekäyttämään, niin sitten näkee, että mitkä nämä ominaisuudet on ja onko hintansa väärtti. Joo, mutta pysy kanavalla, niin näet mitä sitten, millaista kuvaa tällä tulee ja tuleeko parempaa kuin tuolla 7. Morjens!